Jaha, tervehdys arvoisat YouTube-katsojat. Tässä kävi nyt tämmönen hauska juttu. Tai no en mä tiedä, naurattiko se nyt erikoisen paljon, mutta kuitenkin varmaan tämmönen videon arvoinen juttu. Eli tänään kun oltiin kuntosalilla ja tehtiin kovaa tommoista vetoliikettä. Oliko 80 kiloa per käsi taisi olla ja sillä 10 sarjaa. Niin sen jälkeen mä tulin tähän autoon. Ja toi peili oli vähän vinossa, toi auton peili. Niin mähän sitotin sitäkin reippaasti ja käänsin. Se lähti koko peili tuolta irti ja halkesi tuolta ylhäältä. Ja mä kävin nyt hakemaan sitten tuolta Hongkongista tämmöstä pikaliimaa ja sillä vedin kiinni. Ja saa nyt nähdä sit miten pysyy. Pysyy, että nyrkkeilyhanskoille täytyy nyt etsiä joku toinen paikka, kun en mä nyt viitti tohon laittaa, mutta tämmösiä tunnelmia täältä tänä iltapuhteita.